No niin. Tässä katsotaan nyt sitten, että miten samplätään, tai miten minä ainakin samplään. Elikkä otetaan auki täältä näin paskat. Laitetaan tämä kaiuttimilla, tai stereomix, mikä se siellä sitten on, niin se ottaa sitä sisäistä ääntä. Sitten mennään ja otetaan YouTubesta joku sample. Mulla on yksi ikkuna tässä valmiiksi, niin laitetaan se siitä. Laitetaan se sitten. Otetaan tänne. Toimiiko tämä nyt? No, kyllä se taitaa toimia. No niin, eli me otetaan joku kappale, jossa on soundia. Täältä näin, jostain. Otetaan tästä. Sitten laitetaan rekki päälle. Niin se nauhoittaa sitä, kunhan tää nyt joskus aukee. Laittaa pois päältä, kun ei se... Mikä vittu taas kestää? Ja mainos. Kiitos. Kiitos mainoksista. Tästä. Täällä Audacityssä se on tuo epitappi. Mä otin sen jo aikaisemmin tuossa. Sitten me vaan laitetaan se tuonne. Täältä voi aina ottaa kumoa, niin se laittaa sen uusiksi. Ja exportataan se tuonne ImageLinen patchesiin. Siellä se on jo. Mä voin näyttää, että täällä on niinku patches. Ja mä laitoin sen tuonne. No kumminkin, siellä se on. Ja sitten me otetaan se täältä. Laitetaan siihen Soundcodinizeri. Vittu. Ei me tuota käytetään tätä. Laitetaan vähän bassoa. Otetaan näitä muita vähän taaemmas. Sitten me katsotaan täältä, että missä kohtaa se niinku alkaa se tai loppuu tää tällainen intro. Se on tuossa. Sitten me vaan leikataan se. Pistetään se moneen kohtaan. Näin. You will birth a god and build an eternal paradise. Sitten me otetaan täältä vähän potkua tälle kikille.
joka neljänteen. Vähän verille. Vähän volumea pienemmälle. Ja tää, koska se alkaa eri kohdasta, niin laitetaan ne tuohon tuohon. Sitten me kloonataan se. Ja koska siinä on jo bassoa tuossa meidän samplessä, niin me ei tarvita siihen mitään. Sitten soitetaan se paska. Näitä laitetaan nyt tänne. Silleen, että siinä on se. Kuulostaa tältä. Voidaan vielä katsoa tällä. It must be this way. One day you will understand why. You must try. Se on semmonen. And your true self as well. You will birth a god and build an eternal paradise. Näin. Sitten mä se. Se laitetaan ihan minne tahansa haluaa laittaa. Mä yleensä laitan tällaiseen kuin äänitteet. Sinne uusi kansio. Ei tietenkään vastaa. Aamu 0.40 vaikka. No, se nyt on tuommoinen lyhyt, pieni nopea juttu. Sitten mennään äänitteet ja sitten haamu 40. Ja vedetään vaan se tuolta tänne Fruity Loopsiin. Laitetaan se tuohon. Se nyt on tämmönen. Hienoa aina tänne. Fill your heart with hatred. It must be this way. One day you will understand why. You must try to remember me and your true self as well. You will birth a god and build an eternal paradise. Teen semmoisen 3 isoon tuolla 90 suunnilleen.
mä en nyt rupea koko biisiä tekemään, mä voisin tehdä tämän kyllä joo. Mutta tota... Kuunnellaan nyt se vielä kerran ja se on siinä. Tää on aika helppoa kumminkin ottaa näitä soundeja tuolta netistä. No hyvä, kun tässä on tommonen syrry. Tossa ihan sämplessä itsessään nyt. You must try to remember me and your true self as well. You will birth a god and build an eternal paradise. Viimeinen leikoksi ja täältä näin, täällä näin, täällä päin.